Hieno! Vasen kylki, Anna! Hyvä. Fakta. Hieno! Joo, se on uittanut kauan. Joopa. Ja niska ylhäällä. Ja nyt kun tuut alamäkeen, niin nyt älä yhtään niin tiputa käsiä pois. Vaan nyt aika koottuna oot. Oma kroppa ylhäällä ja tasaisella tuntumalla. Ja hyvin tänne niin kuin itsestä katsottuna vasempaan reunaan, niin sit sen ei tarvitse pelätä niitä kaisloja. Yes! Woo! Hyvä! No kyllä se veteen hyppääminen on aina, se on tottelevaisuus, se on hahmotusasia. Myös semmonen, että ne uskaltaa tulla.